No niin, se on Mikki, morjesta. Tänään mä oon Tuomas Valkeapää kanssa Puolan Maarin Frisbee Golf radalla ja lähdetään vetämään verinen taistelu. Liukas taistelu. Joo, liukas taistelu. Eilen suli pitkälti lumeet ja nyt on tilalla jäätä. Että kiekat varmaan liukuu aika hyvin. Ja eli ei tarvitse heittää kauas. Ei tarvitse heittää kauas. Ja sitten meillä on tämmönen pieni erikoismeininki, että 3 kiekkoa plus putteri saa valita tonne matkalle. Kyllä. Mennäänkö kurkkaamaan saman tien, mitä kiekkoja sä otat? No niin, kurkataan Tuomaksen kisareppuun. Noniin. Minkälaisia vaihtoehtoja sulla on? No, elikkä ykkösase, Bergi. Sillä heitetään aika paljon noita lyhyempiä väyliä. Sitten löytyy perustyökalu Butsi. Pehmeällä muovilla hyvä näihin keleihin. Ja sitten jos tarvii pidempiä pommeja, niin löytyy Riveri. Hän on ihan varma tästä valinnasta. Mikki vissi otti vähän erilaista työkalua, mutta pikkusen joo. Katsotaan kuinka käy. Niin ja sitten puttiputteria vielä. No, se on toinen Bergi. Joo, eli meininki on se, että puttiputterilla ei saa heittää heittoja. Yes, eli meikäläisen valinnat on Bergi, Reaktori ja Firebirdi. Sä voit vaikka heittää kiekkoja ja katsotaan, että kumpi saa aloitusvuoron. Eli valitse pohja vai kansi. No jos tulee kansi, niin mä aloitan. Hyvä. Noniin, sieltä tuli. No niin. Antaa paukkoja. Noniin. Tästä lähtee. Just hyvä. Kyllä se tuli pelaamaan. Hieno heitto. Varmaan aika samoissa ollaan. Joo, tosiaan täällä Puolan Maarissakin on pressut ja meinas heti itellä unohtua, mutta niissä radoissa, missä ne pressut on käytössä, niin koittakaa muistaa laittaa. Pysyy paremmassa kunnossa talven yli. On kivaa pelata. Ja heti sille jäi testeriputti. Hyvä putti. Oi. No, se on tällä väylällä aika yleinen. Se on aika yleinen, mutta aika huono myös. No niin, heti se antoi mulle mahdollisuuden päästä yhden edelle. Joo, vähän missasin linja, mutta hyppi sinne kypirinkin. No niin, Tuomashan sai heti autenttisen mörrikokemuksen täällä. Pikkusen jäi vielä tekemistä. Oi miten hyvä. Noin. Liukuuko vielä? Ei liuku. Hyvä. Onko ne? Lepot pois. Aiku suoraan siihen. Pärsitti. No niin, tarjoilin heti mahdollisuuden ottaa takaisin. Pystyykö toteuttaa? Näitä mahiksi ei välttämättä montaa tuu, niin pitää nyt laittaa kyllä. Ihan ok. Se on ihan jees. Varmaan 10. Tuo on melko liukas. Mun pitää varmaan heittää semmonen mummotus tuonne. Joo, hyvä oli. No, jäi se siihen. No niin, kyllä siihen semmonen 7 metriä ehkä jää vielä testeriä. Pystyykö toteuttamaan? Oi miten hyvä. Kyllä se otti. Nyt joutuu muuttaa vähän pelikirjaa. Mä heittäisin Fore tässä normibagilla. Aivan. Joo. Sinnehän se lipuu. Ihan hyvä. Oikein hyvä.
Aivan parkissa. Taisi lippua kori ohi. Jää. Hyvä putti. Yes. Joo. No niin, nyt sulla on tätä varten se nopea kiekko. Kyllä. Voi olla, ettei silti riitä hanska, mutta katsotaan kuinka... Tää on kuitenkin 111-metrinen väylä, niin mä en midarilla mitenkään heitä sinne asti itse. Heität 60 ja liukuu loput. No näin se on tehtävä. Ei. Ei. No, se jäi peliin Se on kuitenkin. siinä ja siinä. Jäi peliin. Hyvä. Sinne päin. Ja on hyvä. Parkissa. Aika hyvä. No niin, tasaisena pitää. Juhu. Onko sulla ensi kaudeksi jotain tavoitteita asetettuna vai? No, kyllä mä sanoisin, että AMA SM-kisoihin olisi kiva uudestaan päästä. Ne jäi omalta kohdalta vähän Niin sä olit kipeänä sitten kisapäivänä. Joo, se oli kyllä. Se oli pettymys. Tosi pelasin ekan kierroksen silleen puolikuntoisena ja sitten ei vaan pystynyt pelaamaan. Joo, ja se on sulle vielä kotirataa oli, että Joo, kyllä ei voi huonompaa tuuria käydä sen näin. suhteen. Oi miten hyvin kierrähteli vielä korissa. Niin kovia, että tässähän pitää itsekin ruveta ihan ajattelemaan pelin kannalta tätä. Ja stoppikivelle. No, se on siellä. Paljon missä. Hyvä! Aivan huikeassa kunnossa Tiit täällä kyllä. Joo. Mukava pelata. Tää on muutenkin tosi hyvää talvirataa, mä tykkään ihan älyttömästi. Oho. Ai. No menis, ei mennyt ihan. Oi miten hyvä. Jäi lähelle varmaan. Hyvä. No niin, tasalukemissa jatkuu. Kyllä. Ei muuten sua suorittaa. Onko meillä saaripelissä mut? Tämähän ei ole saari enää tää väylä. Okay. Tää on niinku tippa. Niin, Eli okei. toi ei ole voimassa millään tavalla toi. Keltaiset tikut. Niin, keltaiset Joo. tikut ei ole voimassa. Aivan. Mutta OP:t on voimassa normaalisti. Joo. Oiku oli huono. Sekin on korkea. Oi voi. Jäi sisälle. Huono heitto. Samanmoinen mitta jäi. Ai. Pitkään luulee, että se menee. Strokea olisi tarjolla. Pystyykö tuottamaan? Pystyykö pysyä pystyssä? Aha. Ei. Oi, kun oli lähellä. Joo. Kyllä. Tää on nyt toinen.
Luulen, että sä saat tän putin sisään. Mä voin nostaa toi. Noin. Saat haistella edelleen tuulia. Hyvä. Hän jätti tekemistä. Ja. On se. Se on aika lähellä. Tämmöisellä radoilla, missä nämä väylät on lyhyitä, niin se näyttää aina sitten kauhean kauas menevä se avaus, jos se on ihan täysin linjaa. Tähän tossa olisi 9 metrin putti. Eikä. Niin lähellä. Joo. Ai oikein lipsahti taas jalka. Stop. No se jäisi onneksi. Jälleen kerran ei jäänyt juurikaan putattavaa, vaikka tiiltä näytti, että se oli vähän heikko. Liukastaa kyllä täällä. Hyvä. Joo, ei. Kyllä, meneekö? Purjehti läpi kaikesta. On hienoa. Se oli jo tosi epäonnistunut heitto, mutta hyvä lopputulos. Very for. Nyt oli huono. Ja se sinne päin taas pomppi, mutta jäikö vähän putattavaa. Lähteekö se ajamaan? Lähtee. Se on oikein. Vähän tää pito niinku mietityttää, mutta kyllä tästä pitäisi laittaa. Ei lähelläkään. Hyi. Oi, nyt tuli vähän palaria. Liukkaus tekee tepposet. 3. kerta. Toden sanoo. Yes. Voin nostaa tän sun. Selvä. Oi, vähän huono potku, mutta sinne päin. Jäi. Se oli ensimmäinen missi. Mitä tein siinä, mutta... Mennä sekin sylkistä. Mä korjaan sun. Kyllä tää on niin lähellä. Tämän saat. Tuuko ite puttaamaan? Joo, onneksi ei tuu minulle kyllä. Karmasevan puttivirheen jälkeenkin vielä saa jatkaa. On se. Näin se on, jos kaveri ei osaa heittää. Kokeillaan taas semmoista pientä anchaa. Nops. No. Se jää vähän kauas. Nyt pitäis laittaa tosta. Mä en näe mitään. Ei. Kipeätä auringon nousua saamme katsella tässä. Pitäisikö me ruveta taas pelaamaan? No kai sitä vois pikkuhiljaa ensi väylät vaikka. Joo. Tehdään se. Oikein hyvä. Jalo. Älä valu.
Yes. Mä oli matala, mutta menisikö se sinne asti? Ei, kun oli huono skippi. Huono skipeti. Taas olisi vähän niinku tarjolla sulle pienehköä strokea. Onko tää joku kolmas mahdollisuus tai jotain tämmöstä saada Joo. strokea takas, jos ottais? Nyt on hyvä. Joo. Se on aika lailla siellä, missä pitääkin. Joo. Hieno heitto. Vaikeahkoa puttia olisi tarjolla. Jauhot suuhun putti. Kun okset vielä hiertää persistä. Mä otan kiekon vähän eteenpäin. Kai se on ajettava. Yes. Mietteitä putista. No se meni sinne minne pitikin. No niin. En mä mitenkään haluais paineistaa, mutta kyllä nyt pitäisi toimittaa. Samaa mieltä. Kyllä mä oikeesti haluan vähän painoistakin. Yes. Ja kyllä pisti. Hieno putti. Hyvä me. Että jos sais skippaamaan tuolla ennen tätä isoa puuta, niin se voisi olla hyvä. Ei kun meni huonosti. Oho, se oli huono. Ensimmäinen fore. Oiskohan nyt se paikka iskeä jo 10. kerta, toden sano. Nyt olisi kyllä sulle tilaisuus. Ai. Tuntuiko siltä, että se onnistui niin kuin halusit? No mä sanoisin, että se oli ehkä arvosanaltaan semmonen -1/10. Kyllähän se meikäläinen ainakin joka videolla ruikuttaa, että talvifore on kateissa, mutta Joo, mulla on sama. Kyllä se vaan on sitä, että ei se tunnu hyvältä talvella. Tässä on vielä hyvät mahdollisuudet kämmätä tääkin heitto. Oi! Tuolla on ihan jees. Puttaamaan ainakin päästä. Saisinkohan mä putaa tuota? On vähän riskireitti, mutta on tässä muutama etulyöntiasema, niin mä lähden kokeilemaan. Ei osunut linjaan, mutta hyvä hipsu. Yes. No niin, korjalla. Nyt tuli kyllä vähän laiton tästä, mutta se on siellä. Ja hyvä on. Pingviini kävelee. Ui! Mennään hipsu. Se varmaan parisakympis. No niin, nyt on nopeata kiekkoa tätä varten. No nyt on jo tätä varten otettu erikseen. Se melkein pitäisi ottaa sulle nyt yksi stroke, että tästä vielä jännä loppu saat. Näytti oikein hyvälle. Veikkaa aika hyvä. Olipa huono yritys. Piti yrittää tommonen pappaputti saada, että ei karkaisi kauhean pitkälle. Nyt on Tuomaksella paikka. Yli 10 on. Ei varmaan alla. Tai en tiedä, 10, mutta Se yli 10. en kyllä nyt löydä taas mitään jalan sijaa täältä, mikä ei liukuisi. Oi, kun pienestä kiinni. Saat nyt tehdä likaisen työn taas. Ei vaan pysty ottaa sua kiinni, vaikka mitä tekisi. No, Tai lähinnä, kun ei putit mene pönttöön. näinpä. Puolarmaari 17 väylä. Tää on väylä, missä mä oon elämäni ensimmäisen holarin saanut. Pari vuotta sitten. Se on kyllä eri kiekko, mutta eiköhän tääkin sinne kanna. Ai kun on leveä. Olipa huono. Aina kun mainitsee holareista, niin käy tolleen. Se olisi taas mahis kuule.
vaihteeksi. Näyttäisi aika hyvälle. Voisi olla. Jos nyt se tapahtuisi. Ehkä mä vähän kokeilen. Ei ole kaukana. No nyt ei enää sitä mahdollisuutta, että mokaat. Yes. Vihdoin. No niin, boksissa jälleen. Jälleen. Vähän takas. Oiku on korkea, mutta jospa se sinne jää. Ja vielä valuu vähän lähemmäs. Taas se on siinä 10 rajaamailla. Joo. Vähän samanmoinen palari jäi sitten. Nyt ei oo kyllä niinku yhtään pitoa. Koitas näin. Ai vitsi. Liukkaus teki kyllä karhunpalveluksen. Vähän teki kyllä. Se on siinä. Kyllä se taisi jäädä siihen nyt. Mä oon viimeisimmissä kisoissa nähnyt niin erikoisia pelejä tässä, että mä lähden itekin kokeilemaan perkillä yritän noiden puitten välistä. Okay. Nyt on varaa. Kyllä se vaan näköjään toimii. Hei hei. Tervetuloa mun kanssa. Siellä liukuu vielä, mutta ihan hyvä. Hyvä heitto oli. Ei oo tottakaan. Oho. Siellä. Hyvä. Eikö se ottaa yksi haaraputtikin sitten? Yes. No niin, vikalle väylölle mennään. Sulla on vähän toi meininki katkesi jossain kohtaa. Ja vähän. 10 alle mulle ja sulla 5 alle. Nyt saa heittää aika huononkin fore. Se on just sopiva huono fore. Näin lyhyellä väylällä 20 putti on kyllä vähän semmoinen anteeksiantamaton juttu. Oi. Oi. Stop. No niin. Ei siinä. No niin, viimeinen pitkä putti sisään. Juu. Antaa paukkua. Tämmönen sisäänheitto. Jeps. Ai kun vielä liukuu sulle palarinkin. No, olipa luokattoman huono. Ei ollut tänään papparoikutukset meikäläisen juttu kyllä yhtään. Oli niin luokattoman huono. Ja hieno upotus oli viimeinen. Raputti. Tää ei gimi. Meinaat sä mukaan korjata se? Eiks tää gimi? On tää kyllä, tää on sulle gimi. Selvä. Oto, kyllä se vaan korjasi. No niin, sillä vissi päättyy. Kiitos matsista. Parempi voitti. Tällä kertaa nyt sulle vähän tosiaan toi liukkaus teki tepposet. Joo, ensi vuonna uusi video, missä mulla on nastat, niin ehkä sitten. Katsotaan, jos saatais semmonen järjestelmä No. tossa noin.
Mutta ei mitään, oli tosi kiva pelata täällä. Tää Puolermaari on ihan huipputalvirata ja nyt kun täällä on nämä pressut ja tälleen, niin tiit pysyy hyvinä. Ja ei ole kyllä mitään moitittavaa. Täytyy sanoa, että kun Espoossa asuu, niin tää oli kyllä tää on se mitä ei jäänyt kaipaamaan. Talviratana ihan huippu. Joo, siis tuli ainakin mulle yllätyksenä just, että kuin hyvät noi tiipaikat oli, että odotin semmosia jääkasoja, ne olikin käytännössä kaikki täydellisiä. Mukava oli pelata hyvässä kelissä. Joo, ei mitään. Hei, kiitos sulle ja Kiitos. ei muuta kuin kiitos kun katsoit videoa ja ensi kertaa. Morjes. Morjes.